Tänä iltana Mirja Pyykön haastateltavana on rasistiksi tunnustautuva ravintolan vahtimestari Vili sekä 10 vuotta sitten Somaliasta Suomeen muuttanut Ali. Onko värillä sittenkin väliä vai millaisia tunteita on rasismin taustalla? Suomalaisten ja somalien välisten ongelmien voidaan katsoa lähteneen näistä tapahtumista. Kun 90-luvun alussa parisataa somalia tuli yllättäen rajan yli Neuvostoliitosta Helsingin rautatieasemalle. Viimeisten 3 päivän aikana tulleet 200 somalipakolaista ovat saaneet pasmat sekaisin. Periaatteessa Suomen allekirjoittama YK:n pakolaissopimus eikä Suomen oma lakikaan salli turvapaikanhakijan rajalta käännyttämistä. Mutta hallitus lukee nyt ulkomaalaislain 30. pykälää, jossa puhutaan poikkeusolosuhteista. Ensimmäiset Itä-Suomeen sijoitettavat somalipakolaiset saapuivat Illansuussa Joensuuhun. Turvapaikkaa anoneille pakolaisille on vuokrattu hotelli kaupungin laidalta. Uutiset somalien sijoittamisesta hotelliin saivat suuttumaan varsinkin ne pohjoiskarjalaiset, jotka eivät olleet tottuneet viettämään viikonloppua hotellin suojissa. Tiedotusvälineet eivät ilmeisesti onnistuneet tarpeeksi tarkasti näyttämään kuvaa siitä, kuinka kokonaisia somaliperheitä ahdettiin 2 hengen huoneisiin vailla mitään normaaleja hotellin palveluita. Kokonaan toisenlainen tilanne oli 10 vuotta aikaisemmin, kun Vietnamin pakolaiset tulivat Joensuuhun. Niin kuin Tuula-Liina Varis kertoo Kristallilyö-kirjassaan, heidän tukenaan oli alusta lähtien sekä kaupunki, Punainen Risti, kummiperheet, hyväntekeväisyysjärjestöt. Muun muassa puhelimet näille Vietnamin pakolaisille hankittiin onnistuneella hyväntekeväisyysjuhlalla. Jo silloin oli rasistisia äänenpainoja, sillä monet Pohjois-Karjalan ihmisistä näkivät tummaihoisen ulkomaalaisen silloin ensimmäisen kerran. 15 vuoden kuluttua, kun somalit ja lama tuli Suomeen, Joensuuskinnit saivat tarpeekseen. He antoivat väkivaltaisesti matkapassit korispelaajalle takaisin Amerikkaan. Samalla pääsi sekä Joensuu että Suomi maailmankartalle rasistisina maana ja kaupunkina. Koska muuten sä ensimmäisen kerran näit tumman ulkomaalaisen ihmisen? 80-luvun puolivälin tietämillä, kun vietnamilaiset tuli. Sä olit silloin, minkä ikäinen sä olit silloin? 15, 13, 15. Miltä näytti? Mitä ajattelit? Uutta, ihmeellistä. Ei kukaan osannut ajatella, että muutama ihminen pystyy niinku aiheuttamaan mitään. Että se oli ihan alkuun ihan totuttelua ja tutustumista. Ja sitten jossain vaiheessa kuitenkin huomattiin, että on niidenkin kanssa pieniä ongelmia. Mutta siinä vaiheessa ne vaikutti vielä samalta kuin amerikkalaissarjafilmeissä mustat asianajajat ja rikospoliisit. Kyllä, alkuun ihan ei ollut mitään. Sen jälkeen kehitys on kulkenut siihen suuntaan, että sinun ravintolaasi tummaihoiset eivät tule. Ei, se johtuu ihan selkeästi jo siitä syystä, että mä en ota riskiä. Ovi, missä mä oon, tai työpaikka, missä mä oon ovella ravintola, niin en mä ota riskiä, että mä otan tummaihoisen sisälle sinne, vaikka tää tummaihoinen, jos jäävettä olisi selvinpäin, käyttäytyisi asiallisesti, ei toimisi millään lailla väärin. Siellä on aivan varmasti joku humalainen suomalainen tai selvä suomalainen, jolla on mielipide siitä asiasta ja tappelu on valmis. Sä tiedät, että tätä sanotaan rasismiksi. Se on sitä. 1/3 hakunilaisista on varmaan sun kanssa samaa mieltä, eli he eivät pidä siitä, että siellä on erirotuisia ihmisiä.
Ja ongelma kärjestyy yhdessä talossa, jossa puolet asukkaista on venäläisiä, somaleja, romaaneja. Se on sitten leimautunut kohteeksi, johon voidaan sitten, kun tapahtuu todellista tai kuviteltua tuolla kadulla, niin sitten voidaan kostaa siihen pelkästään sille talolle ja sen asukkaille. Täällä on ollut kaikenlaista. Se oli viikonloppuisen, joku oli rasismi, se oli täällä ulkopihalla, se oli auto on poltettu keskellä yöllä kello. Somalin auto. Ei, se oli vietnamialaisten auto, mutta he luulevat, että tämä on somalialainen auto. Tämmöinen 10-15 nuoren joukko kokoontui vaan pihalle ja kivitti jonkun somaliperheen ikkunan. Menivät rappukäytävään ja yrittivät sytyttää ovea tuleen. Tai sitten jättivät sellaisia rasistisia viestejä, esimerkiksi että Finnish Ku Klux Klan hakaristeja niin kuin oven ympärille. Ja saattoivat potkia ovea, huutaa jotain, että neekerit häipykää maasta. Minkälainen naapuri on somali? Ihan hyvä. Onko kovin erilaisia tapoja kuin teillä? On niillä erilaisia tapoja. Minkälaisia? Muutenhan ne on ystävällisiä. Minkälaisia tapoja, jotka oudoksuttaa? No niillä on semmonen haju, mitä me ei niinkö hyväksytä. Mistä se tulee se haju? Onko se parfyymi? Ruuasta. Että se on niinku hankalaa, että se tulee sisälle asti. Näinkö pienistä asioista on kysymys? Haju voi jo ärsyttää. Osanaan tietysti voi laukasta jollekin haju jonkun reaktion, mikä on aikaisemmin muodostunut jo somaleista. Ei se tarvita sitten mitään muuta, kun mennään hissiin, haistetaan, että taas on ollut somaleit hetken aiemmin hississä. Se on ihan selvää, että se saattaa osaltaan vaikuttaa. No, mikä sua tökkii oikein huolella? Ylimielinen käytös. Ei haju, ei tämmöinen normaali oleminen, ei minkään vertaa. Sehän on aivan luonnollista. Ihminen on ihminen ihan missä tahansa ja mitä tahansa. Mutta se, että jos tehdään omasta olemisestaan ylimielistä ja käyttäydytään niin kuin muilla ei olisi mitään väliä eikä välitetä mistään. Kävellään ryhmissä, syljeskellään toisten jaloille ja väheksytään valtaväestöä. Väheksytään? Kyllä, omalla käytöksellä. Ja isommassa ryhmässä niin provosoidaan ja haastetaan riitaa jossain tilanteessa hyvinkin usein on kuullut, että on. Oletko sä ollut itse kohteena? Onko sulle haastettu riitaa? Ei mulle henkilökohtaisesti ei ole ollut koskaan, kun kuitenkin sitä on koko ikänsä pyrkinyt sit pitämään huolen siitä, että ei kukaan ulkolainen ei tule tai mä en anna tilaisuutta niille tulla provosoimaan mua eikä haastaa riittää. Että mä kyllä niin kuin pidän huolen siitä sit henkilökohtaisesti, että ne pysyy sit sen verran pidemmällä. Eli sä oot sitä mieltä, että somalit lietsoo väkivaltaa? Kyllä. Miten? Just tämmöinen ylimielinen käytös. Ihan pelkästään se jo, että väheksytään naisia, valkoisia nuoria naisia, niin ei somaliteinit, niin ei ne arvosta minkään vertaa. Miten se näkyy, että he väheksyvät? Esimerkiksi kaupassa käynti on pari kertaa nähnyt vastaavanlaisen, tai semmoisen tilanteen, että on kaupan jonossa niin ollut nuori suomalainen nainen ja hänen perässään oli somalimies tai teini, niin otti tavaransa ja siirti sen naisen edelle siinä jonossa se tiskillä ja meni ja hoiti itse ensiksi omat kauppa-asiansa. Eli sä yleistät sen niin, että se johtuu siitä, että he eivät arvosta naista? Mä luulen, että se on yksi osa syy, koska teinien keskuudessa niin tytöt ja pojat on samanarvoisia suomalaisten keskuudessa. Mutta sitten jos sieltä otetaan somalimiehiä tai somaliteinejä, kundeja, niin
ne taas ei sitten arvosta niitä tyttöjä ollenkaan. No onko sulla muuta somaleja vastaan, koska nämä on vielä aika pikkujuttuja. Onko isompaa? Serkku on ryöstetty Helsingin asematunnelissa 1 päivän aikana 2 kertaan. Aamupäivällä Linnanmäelle oli menossa ja illalla kun tuli Linnanmäeltä pois, niin 2 eri somaliryhmää ryösti sen asematunnelissa. Mun hyvä ystävä monen vuoden takaa on kävelemässä ravintolaan kaikessa rauhassa. Tulee somaliryhmä ja ajaa autolla hänen päälle. Onko nämä tilanteissa, joissa suomalaiset on sun mielestäsi olleet viattomia? Täysin syyttömiä, ei mitään osaa eikä arpaa. Mä en hyväksy minkään vertaa just joku ryöstäminen tai tämän tyyppinen. Niin sehän on selvää, en mä hyväksy kenenkään sitä tekevän. Mutta se, että jos se tehdään ihan somalien perusteella, tai somalit sen tekee itsestään, niin sehän on ihan selvää, että se lisää Eli yhden somalin rikos leimaa koko porukan. Se on lähestulkoon tätä. Mutta kuitenkin sä oot kotoisin Hakunilasta ja uutiset Hakunilan viime syksyn väkivalta- ja kostokierteestä kertoo oikeastaan pikkusen muuta. Siellä hakattiin 16-vuotias somali. Suomalaisten ja somalien yhteenotot ovat jatkuneet Vantaan Hakunilassa. Poliisi partioi koulun ympäristöä ja koulu järjesti kotiin lähteville maahanmuuttajille saattajia. Noihin aikoihin, kun syksyllä näitä tapahtumia setvittiin, nuoriso-ohjaajat sanoivat, että nuoriso laului isänmaallisia lauluja. Suomalaisnuoret laulavat isänmaallisia lauluja. Minkälainen on sun mielestä se isänmaa, joka nuorten silmissä siintää silloin, kun ollaan tässä koston kierteessä ja lauletaan? Minkälainen se sun silmissäsi on, ihanteellinen isänmaa, Suomi? Siis isänmaahan on jokaisen suomalaisen, syntyperäisen suomalaisen en mä tiedä, mä itse henkilökohtaisesti, jos mä laulan maamelaulun tai nousen seisomaan maamelaulun aikana, niin kyllä mä ajattelen mun ukkia ja mun isovanhempia, jotka on taistellut siitä, että me saadaan olla Suomessa ja suomalaisia. Se, että mä en tiedä, mitä nämä nuoret ajattelee tuommoisessa tilanteessa, kun ollaan pitämässä jonkunlaista palaveria tai mielenilmaisua somaleita kohtaan. Onko niillä välttämättä mielessä meidän ukkien, isovanhempien sotimiset tai muut? Mutta mulla henkilökohtaisesti on se itselläni aina. Että Nuorisokulttuurien tutkija sanoo, että eräs ryhmä näkee hyvät vanhat ajat aikana, jolloin voimakas heteroseksuaalinen mies, valkoinen mies johti maata. Ja he haluavat palata takaisin siihen aikaan, eivät luoda uudenlaista aikaa ja yhteiskuntaa. Yhdytkö sä tähän mielipiteeseen? En nykypäivänä on naispresidentti ja on huomattu, että naiset pystyvät aivan yhtä lailla hoitamaan asioita. Ehkä paremminkin kuin miehet. Täällä kuvattiin skinien maailmankuvaa. Joo, mutta en yhdy siihen ajatukseen ihan tuolla pohjalla. No jos ajattelet sun ihanneyhteiskuntaa, niin kuinka tummaihoisia ihmisiä siellä saisi olla? Missä se raja kulkee? Keltainen, musta vai pelkästään valkoinen?